Creality K2 Plus opetusvideo numero 1, valikot. Elikkä heti tästä kotivalikosta löytyy kaikki olennaiset nopeat asetukset. Esimerkiksi tästä isosta napista päästään suoraan tulostustiedostoihin. Spool Holder-valikosta päästään materiaalivalikkoon. Oikeassa reunassa näkyvissä on suuttimen lämpötila, pedin lämpötila, kammion lämpötila ja valojen tila. Luonnollisesti niitä painamalla pääsee näitä tietoja muokkaamaan. Seuraavasta valikosta löytyy muutamakin eri alavalikko. Esimerkiksi Access Temp. Täältä löytyy samat lämpötilasäädöt, laitteen nopeuden säätö, moottoreiden sammutuskytkin, tuulettimien säädöt ja myös laitteen liikekäskytyskomennot X, Y, Z ja extruder-moottoreiden liikutusmahdollisuudet. Filament-alavalikosta löytyy materiaalivaihtoehdot, mitä tällä hetkellä on syötetty laitteeseen. CFS-yksikköä käyttäessä tähän tulee näkyville CFS:ssä olevat materiaalit, joita pääsee sitten myös samalla tavalla säätämään. Niistä lisää myöhemmin. Print Settingistä löytyy AI-ominaisuuksia ja automaattikalibrointivaihtoehtoja. Calibration-valikosta löytyy kaikki yleispätevät kalibraatio-ominaisuudet. Seuraavasta valikosta löytyy tulostustiedostot, local, kaikki laitteelle lähetetyt ja tallennetut tulostustiedostot, USB Drive, eli kaikki USB-tikulla olevat tulostustiedostot, ja history, missä näkyy tulostushistoria, mikä tiedosto on tulostettu, koska se on tulostettu, kauanko siihen on mennyt aikaa ja mikä sen status on. Asetusvalikosta löytyy yleisiä asetuksia. Network-valikosta löytyy nettivaihtoehdot ja siihen liittyvät ominaisuudet. System-valikosta löytyy esimerkiksi laitteen firmware-versio, sen päivitykset, tehdasasetusten palautukset ja vastaavat. Account. Täältä pääsee käsiksi Creality Cloud-applikaation ominaisuuksiin, jos sellainen on kytketty. Ja viimeistä valikosta löytyy pika QR-koodi Creality Wikiin, mistä löytää hyvin neuvoja ongelmatilanteisiin. Tips-valikossa tulee näkyviin neuvoja ongelmatilanteiden ratkaisuun, jos vikakoodi esiintyy. Tällä hetkellä, kun ei ole aktiivista vikakoodia, mitään ei näy. Logs. Täältä pystyt eksportaamaan USB-tikulle laitteen täydelliset logitiedot, jota saatetaan tarvita vikatilanteessa, jos tarvitsee laitetta diagnosoida. Ja maintenance-valikosta löytyy kaikki yleispätevät laitteen huollot ja vastaavat. Esimerkiksi daily maintenanceista voit löytää ohjeet kameran putsaamiseen, tuulettimien tarkistamiseen, liikemekanismien putsaamiseen ja rasvaamiseen. Ja accessories-kohdassa löydät esimerkiksi suuttimen vaihtoehdot. Kun suutin vaihdetaan, tähän valitaan suuttimen koko. Jostain syystä tässä versiossa se ei näköjään toimi. Mutta normaalisti tässä valittaisiin suuttimen tyyli ja sen koko. Ja siinä on laitteen valikot kaikessa yksinkertaisuudessaan.